todistus se on, että kyllä siinä tietysti kaikki aika ja rahaa siihen menee. No siinä nyt on vaihdettu, siinä on magnesium vanteet. Takana on Salosen Mika vanne lainassa ja ses liiksi, että kiitoksia Mikalle tosi paljon. Muuten ei varmaan oltaisi finaalissa. Sitten siellä on takomännät, portattu kansi, takokiertokanget, lockup kytki ja tässä on öhlissi takaiskaria ja vähän kaikkea. Ja onko tää peli tullut kalliiksi? Eli kannattaako ihan tavallisen harrastelijan lähteä tekemään tällaista? Niin, kyllähän se tietysti Suomessa maksaa, mutta johonkinhan ne rahat aina menee.
Trousers is a dead. Trust the middle finger.